Tervetuloa kaikki uuden Fortnite-videon pariin, ja tässä videossa co-hostamassa on Kasper Hölkevi metsämurhaaja. Jälleen Joo, kerran. terve vaan. Terve vaan, mä oon täällä niinku lähes vakiokalusteena. Mutta Ehkä just siis lähdetäänpäs tästä smyygailemaan. Ehkä vaikka just siksi sä oot vakio tyyppi täällä, koska sä oot niin hyvä pelaa. Niin, no siis se on yleisesti tunnettu fakta, että mä oon parempi soolossa kuin duossa, triossa tai squadissa, mutta epäilemättä kaikki se aika, mitä mä oon sunkaan pelannut ja muiden kansalaisten, niin on hionut mun taitoja myöskin siinä sillä alalla. Joo. Ei kun, joo. Yeah. Mä voisin alkaa seuraavaksi tyyliin pelata ränkkiäkin enemmän. Katsomaan, että miltä näyttää. Siis mitä rankingia? Tyyliin justiinsa peruspelin Zero Buildia tai sitten OGn. Onks OGsta ranking Zero Buildi? On kai. En tiedä, mutta ainakin tosta reloadista. Joo, no se voi painua perseeseen mun puolesta. Jaha. Mutta niin kun siis jotain rankkedia voisi yrittää pelata. Mä käyn ainakin lentokonemestassa. Ok, mä tuun mukaan, koska totuus on, että sulla ei kannata jättää yksin. Älä puhu niin sanotusti, you know. Puhun paskaa niin kuin mä haluan. Ai. Mua väsyttää. Olisiko muuten... Olisiko OG voitto? Tässä on se. Mä sain sen tossa, kun mä pelasin yksin muutama päivä sitten, niin mä sain OG-voito, että mulla on käytännössä nyt kaikki voittoklaiderit tältä seasonilta, kun vaan haluan kautta on saatavilla. Joo, onks tai olisiko mahdollista, että me nyt saatais voitto? Katsotaan. Ai niin, muuten Kasper, katso nyt taivaassa, siellä revontuvia. Siis Fortnite taivaalla. Ilmeisesti on. Mä en muista, oliks niitä Season 7 silloin OG Season 7 mutta to be fair, mä en pelannut silloin paljon, niin en muista. Mä koitan saada jotain loottia ja sit mä otan ton lentokoneen häivi. I would advise against that. Oh shit. Kiva. Panoksia, mutta ei asetta. Mä sain ton vitsin. Mä sain trapin. Yes. Mä sain aseen. Älä kuole sinne. Ei. Voi vittu. Sulla oli yksi työ ja vain yksi työ ja sä kusit sen. Tore vaan mut. Tää ottaa mun reboot-kortti. Tullaan ottamaan, jos mä pysyn hengissä edes sinne asti. Terve ihmiset, saanko esitellä? Ahaa, kappas. Isomman viinapullon, mikä Fortnitesta löytyy. Kyllä, se on niinku that's that good shit. Oppista keikkaa. Ei voi vittu. Okei, missä sä oot? Sä oot siellä. Joo. Ja ai niin chatti sitten, jos mä tänään kerkeen. Ui! Niin mä koitan vielä ainakin ampumia! Ui! kuvata yhden maisemerkkaar-videon. Okei, no niin, missä nyt tuossa oot? Se on tyyppi on siinä GG. Vittu! Kalamiidi! Tätä ei oo näkynytkään. Pitkiin aikoihin. Kuka?
Ton skinin nimi on Calamid. Ah. Ai. Ai niin muuten. Kasper. Mitä? No niin! Ö, no se on hauska tapa sanoa se, että yeah boy! No niin, koska tää nyt löytää pelin. Aha. Kuole kostolla siitä, että tavoit minut. Jaa. No niin, nyt tällais peli. Sinne face offaamaan. Joo. Jatketaanko me edelleen näitä sun yrityksiä saada lentokone ja tehdä sillä jotain vai yritetäänkö me pelata niin kuin oikeesti niin sanotusti locked in? Koitetaan saada lentokoneessa. Oi perulla. Mitä sä kuvittelet saavuttavas sillä? Se voidaan ampua alas, se voi räjähtää, kaikki voi mennä päin persettä. Ja niin kun sanotaan, että jos joku, jolla olisi paremmat silmät kuin meikäläisellä, olisi sun gunnerina siellä, niin silloin sillä ehkä saattaa tehdäkin jotain. Mutta kun sanotaan, että mä en osu tuolla vittu lentokoneella, en sen siiveltä tai sen ohjaamosta vittu mihinkään. Niin siis tää niinku sun fiksaatio näihin lentokoneisiin, niin on vaan kuolevaksi sinulle itsellesi ja minulle. Koitetaan nyt vielä kerran. Sitten voidaan mennä Saatispringiin vaikka. Ai. Mä otan tästä heti ekan chesti. GG. Joo, mä yritän oikeesti päästä tänne mestoille. No, siitä chesti hyvä. Okei, ei löytynyt shieldia, joka on sinänsä huono, mutta ei. Okei, yes. Homma plakkarissa. Kyllä mä vaan CD löysin. No, sinä löysit, minä en. Se on sun oma henkilökohtainen voi. Se on nimenomaan sitä. Visaakeli. Älä sano, että sä kuolit Voldamakeen. Joo. Älä vittu sano, että sä kuolit Voldamakeen. Joo. Satanan Aleksi. Pohelu. Onneksi mä oon Pandake 5. OPL. Jes, mutta niinku... Se auttaa sua vaan niin pitkälle. Niin, pitää löytää nää äijät ja tappaa ne ennen kuin niistä tulee ongelmia. Okei, mä löysin meille tavan päästä perseeseen täältä. Ui! Mä nyt... Vitsi, Kasper. Voi saatana, mä säikähdin! Miten sä tällä kertaa säikähit? Äijä oli tuossa ovella niinku shotgun kädessä silleen hello motherfucker, niin mä olin vaan silleen helvetti. Hyi kauhista, miten kanahäkki mä säikähdin. Hyi. Mä oon ihan kohta valmis lähteen täältä, mä otan vaan aseet. Joo, no mä haluaisin sitä sieltä Kiitos. edelleenkin. No, mulla on minipottuja, tuu tänne. Yes. Mikä toi on? Ei kun A-launch meni. Ja täällä on meillä Sekin pakoreitti. Joo, meillä on pakoreitteja jos jonkinmoisia. Sit mä otan vielä ton chestin tosta. Kämppiren kantoon. Mä löysin minipottuja itekin, mä en tarvii niitä sun. Ok. Mä otan lentokoneen valmiiksi.
Joo, mä otan ton chestin tosta ja oho, hyvä, että otin, nimittäin täältä löytyy legendaarinen minigani. Ole. Kiitos. Onks tossa chesti vai missä se on? Ei kun se on tuolla korkeammalla, mä en jaksa sinne mennä. Mettämurhaaja. Okei, missä sä oot? Sä oot siellä? Mä oon kiitoradalla. Joo, jees, mä oon tulossa. Onks täällä näissä hangaareissa mitään? Ei näytä olevan. Let's go. Kips. No niin, ja sitten menoks oppista keikka tuosta. Onko sun kissa mukana? Se tulee valopallona perässä. Itse asiassa katsotaan, koska sen pitäisi tulla olla tuossa mun vieressä ihan kohta. Koska jos sun sidekickit ei voi tulla paikkaan X sun messissä, niin ne muuttuu vaan valopalloksi ja ilmestyy jossain missä ne voi olla tämän pelin mukaan. Tossa olisi ollut äijiä. No jätetään ne sinne. Joo. So long, suckers! Älä nyt saatana sano, et sä menet tappamaan ne. Voi, Aleksi, päätä nyt mitä sä haluat tehdä. Hei, Pike! Ei. Häh? Mä toivon, että... Ei tuolla on äijä. Mä menen sanomaan 4 päivää. Mä saan 30. Keikkaa. Terve, saanko esitellä perkeleen? Kuole, paska! 80. Joo, jäi. En onnistunut varastamaan sitä sulta. Täällä on lisää. Jee, boy! Sitten vaan. Otetaan se nyt tää. Mä sain sen. Kuoli saatana. Hei, paremmin... toi on hunting rifle, ei siinä oo parempaa rynkkyä. Hei, parempi rynkky, jes. Ja parempi taktiikka, kiitos. No ei. Let's go. Hei, eipä mennäkään, tää on tyyppi vielä. Tos ihan tai tos kukkulan takana. Ihan tässä. Terve ja heipä Heipä hei. Saanko esitellä perkeleen? Kuole. Kiitos. Ei ollut niin vaikeeta. Täällä on jossain se kaveri on, koska se jäi nokkiin eikä kuollut välittömästi. Joo. Mä en tiedä missä sen kaveri vaan on. Joo. Ikävää sinänsä. Wopaa! Kops. Se on tos. Hello, Missä se on? motherfucker! Se on tässä. Tässä näin. GG. Kusitää, kuule! Se on. Tää oli vissi joku eri jätkä. Oli. Se oli nimenomaan sitä. Nyt täällä on 2 kammottavaksi soolomiehiä. Hui! Mistä ammuttiin? En minä tiedä. Mä en ainakaan ampunut, kun mä latasin aseita. Mä haluan selvittää mistä ne ampu, koska näin äsken luoteja sieltä suunnalta. Auts! Okei, mun takaakin ammutaan. Hui! Ristitulta! 6 pää! Ei puoli saatana. Ole hyvä, Kasper. Mitä siellä oli kultasena?
kultainen pumppu. Ok. Oliks tässä niinku, täältä takaakin tuli joku vai oliks se vaan ton äijän luodit, jotka mä luin väärin, mistä ne tuli. Ei täällä kyllä mitään näy. Tuolla suunnassa on joku tappelu menossa. Joo. Kasperi. No oi, mä yritin tulla siihen messiin. Noin. Älä jää sitä siihen puuhun kiinni. Tähänkö loppui? Ei sentään. Okei. Näet sä missä ne on? Se tuli tuolta meidän puolelta. Missä ne on? Kysymys on suuri. Missä olette te? Okei, missä viitussa? Tuolla, tonne taloon meni yksi. Apua. Apua, kissa syö apua. Ei, saanko luvan? Ei saa. Nokki. Fuck you! Missä vittu tää äijä on? Kuole! Yes! Hyvä Kasper. Mistä? Ai siellä! Päivää. Saanko luvan? Mä tuun. Hyi! Okei, Voi vittu. Okei, mä jäin huonoon spottiin. Ootas. Ihan niinku vissi. ...42. Joo. Kannattaaks mun lähteä hakeen sua? No siis, no siis silleen, että niinku sä saat minut takaisin. Sä et ehkä saanut mun luutteet takaisin noilta, jotka vei ne, mutta sä saatat saada meikäläisen auttamaan sinua, Missä? ellei sä nyt kuolet tonne. Itse. Älä taistele noin läheltä, sniperikouras noin. Joo. Okei, ne on tuolla tyyli edelleen, mutta sulla on myöskin jonkin sortin ehkä etulyöntiasema siihen, että sulla saattaa olla... Okei, tuolla on äijä. Joo, mä yritän saada se. Heitä tuo sniperi helvettiin, sä et Joo. Sit kun mä saan. Ja nyt pyöritte paskarinkiä saman saatana talon. Älä tähtää shotgunilla. Kuinka monta vitun kertaa mun pitää se sanoa sulle? Joo. Mutta joo, tämä video päättyy tähän. Mukaan kun katsoit, kerro ihmeessä kommenteissa mitä haluatte seuraavaksi. Ja onko Kasperilla vielä jotain loppusanoja? Ei muuta kuin että nauttikaa elämästä ja niinku uutta kontenttia varmaan tältäkin kanavalta tulloo. Ja kiitoksia, hei. Ja muistakaa tosiaan tilata Kasperin YouTube-kanava, löytyy nimellä Höykkäteissä. Joo. Mutta joo, kiitos videon katsomisesta, se ois moi.